Tänään tarkastellaan uutta suomalaista lihansaktivaatiomittaria, Suomessa kehitetty M-Power nimeltään. Koostuu tällaista pienistä podeista, jotka mittaa lihaksessa harjoittelun aikana syntyvää sähköä, ja mobiiliapplikaatiosta, joka reaaliaikaisesti ottaa mittaustulokset kiinni ja laskee sitä monenlaista tietoa, joka auttaa harjoittelijaa seuraamaan, kuinka lihas aktivoituu harjoittelun aikana. M-Power voidaan kiinnittää lihaksiin tällaisilla pienillä tarroilla. Myös hihnakiinnitys on mahdollinen raajoihin. Tämä on todettu hyvin toimivaksi ratkaisuksi. Ja seuraavaksi näytän, kuinka tämä käytännössä laitetaan paikalle. Kiinnitetään esimerkiksi hauislihakseen tällä tavalla. Ja nyt se on mittaus valmiina. Laitetaan vielä toinenkin paikalle. Näin nyt pystyy seuraamaan sitä, miten lihasten puolierot esimerkiksi ilmenee harjoitellessa. Voi katsoa, että onko vahvempi, toinen puoli vahvempi ja lähteä tekemään sitä korjaavia toimenpiteitä harjoitellessa. Tästä voidaan nähdä, miten M-Power ottaa lihaksen aktivaatiotuloksen kiinni. Eli tuossa näkyy harjoitteiden aktivaatio. Ja tästä tietysti näkee sen, että kuinka tehokkaasti onnistuu lihasta aktivoimaan, meneekö harjoitus perille oikeaan lihakseen ensinkään. Ja myös sitten se, että mitkä tekniikat tuottaa parhaan vasteen, harjoitteluvasteen lihakseen. Ja kun harjoitusten yli taltioi näitä tuloksia, niin pystyy myös seuraamaan kehittymistä harjoitusharjoitukselta. M-Power on hyvin herkkä mittalaite ja sellaisena sopii erinomaisesti muun muassa fysioterapeuteille, urheiluvalmentajille ja personal trainereille työkaluksi asiakkaiden tai valmennettavien lihaksen aktivaatioarvioimiseen.